Ja hyvää iltaa arvoisat matkustajat. Toivotamme teidät tervetulleeksi Luksushuvilat-ralliin 19.8.2023 Sastamalaan. Ja tässä tänään teille esittäytyy kuljettajana Puolisaki ja Pesukarhu. Hyvää päivää. Ja minä tässä oikealla kartanlukijana Martti Ylisaki ja ihan varmasti tuutte viitymään meidän seurassa. Kuljettajalla vähän nokkavuotoa, mutta... Joo, kuljettajalla vähän nokkavuotoa, mutta minä olen sanonut kuljettajalle, että mä voin sitten kyllä ajaa, ettei tarvitse sitten kauaakaan kysellä, että mä ajan ilomielin. Neljä, kolme, kaksi, yksi, hana! Nyt tuli hyvä lähtö. Ja nypin jälkeen lähtee sieltä oikeaa. Vähän terävämpi on siitä, käännä vaan siitä niin. Käännä lisää. Ja sitten siitä menee, ja vasen jatkuu, hyvä. Ja siitä vasenta. Nyt viedään, kääntää vähän lisää. Käännä lisää, noin. Ja sitten siitä viedään oikeaa. Ja nypyltä jatkaa suoraan ja heti vasen, noin, hienosti tulee nyt, noin, ja sitten tästä viedään nyppy ja vasen, kääntää loivasti, menee, ja sitten menee loivana oikea, ja tiukka vasen tästä näin, ja veto päälle, hyvä, ja sitten täältä tulee nutkon pohjalta kääntää oikea, kääntää lisää, kääntää, hyvä, ja sitten siitä vasenta, ja aukee, ja nyppy suoraan siitä aukee, ja se menee vielä ja kääntää, nyt kääntää sinne talon kulmalle. Ja tästä nyppy täys vielä ja vasen. Noin, hyvä. Ja siitä loivana ylitte, noin. Ja nyt tulee ensimmäinen huomio tässä, kaiteet sillalla, varen tästä vaan. Noin, ja vasenta viedään tästä, näin, hyvä, yes. Ja vasenta tulee tästä ja sitten siitä oikeaa. Noin, ylitte ja oikea tulee siitä. Näin komiasti ja vasen kääntää lisää, kääntää veto päälle, hana, näin vedetään ja sitten oikea täältä näin tulee ja tiukka takapiikki vasen, äläkä haukkaa sinun kiviä, älä haukkaa. Hyvä, veto ja seuraava pykälä vaan, noin ja sitten viedään täältä näin loivana oikeaa ja soralle tippuu siitä ja sitten kääntää tästä näin oikeaa. Ja vasenta tulee siitä perähän. Noin, ja sitten oikea. Ja vasen tiukempi. Noin, ja kääntää lisää. Uskon nyt jotakin. Rauhoitu nyt se pikkuhiljaa. Ja sitten tuoda niin, tästä viedään loivana oikea. Kääntää lisää, noin. Ja sitten täältä kääntyy. Ja suorana ylitte, hyvä. Ja sitten viedään nyt oikea. Noin, ja sitten vasen tästä, ja loivana aukee siitä, ja aukeilla alas, hyvä, ja sitten täältä näin, ja nyt rauhoitut sitten vähän pikkuisen tätä touhua. Olet kipiänäkin vielä, niin. Ja sitten siitä viedään vasenta, ja kääntää lisää, noin, hyvä, ja oikea menee siitä, ja vasen ja huomio tulee kaiteet sillalla täällä, ei aiheuta mitään erikoista, käännä vai, veto päälle vaan, noin, ja vasen, hop, vasenta siitä. Sain oikeasti terävässä kunnosti, joten vähän rauhallisemmin. Ja sitten oikea täältä. Näin. Ja kääntää lisää. Ja vasenta siitä. Noin. Ja oikea. Ja sitten nyppy suoraan. Hyvä. Ja toi nyppy täyttä suoraan. Hyvä. Ja vasen tässä on tiukempi. Tää voi talon kiertää täältä. Noin. Ja sitten oikea tästä. Noin. Ja sitten tästä ylitte. Hyvä. Ja sitten tästä katsotaan vähän tätä mihinkä vie. Noin, hyvä. Ja sitten suora menee. Ja sitten tästä lähtee oikea. Se on loiva. Menee. Ja tiukempi täältä päästä. Noin, hyvä. Ja sitten täältä viedään. Ja varmaan kiertää sitten nämä nypyt kalliot täällä näin. Vasenta viedään. Pyytää. Kääntää vasenta. Kääntää. Kääntää. Hyvä. Ja vasen tästä. Noin, hyvä. Ja sitten täältä loiva. Ja sanoisin lähtee nyppy loivana vasemmalle. Vasemmalle, ei, hyvä, yes. Ja sitten täältä lähdetään oikealle. Oikealle mennä vaan vielä, noin, hyvä, tulee hienosti. Ja menee siitä. Ja suorapäästä lähtee vasenta, ei oikein näe mikä on.
Okei. Ja oikea siitä, tiukempi. Ja vasen tiukempi. Tiukempi, hyvä. Ja oikea tiukempi, noin, hyvä. Ja sitten siitä lähtee oikeaa. Kiertää. Ja sitten ykkösen suoraan ja vasen. Älä nyt yritä liikoja, kun se on kipiä. Ja sitten vasenta vielä. Oivana menee. Hyvä. Ja sitten täältä vielä hän. Ja nyt kun on vähän pois, ei lennä oikein kovaa. Mä vasurilla vain. Joo, hyvä. Ja sitten täältä menee. Loivu vasen menee. Ja kiertää tuolta vähän. Se on pikkusen semmoinen terävä pyöriä kumminkin. Menee. Hyvä. Ja siitä oikea. Hyvin samanlainen on. Menee. Ja kääntää ja vasen lähtee sitten suorana, menee vielä. Hyvä, ja vasen täältä, menee hienosti. Ja vasen, ei ole paha aukee, hyvä. Ja sitten viedään täältä näin lisää oikeaa. Ja nyt sitten katsotaan täältä vähän, täällä näkyy yleisöä näkyy. Ja sitten vasen, anna mennä vaan, käännä. Ja vasenta menee, näin. Ja sitten täältä tulee oikeaa. Pianollahan maalis. Käännät lisää, käännä. Hyvä, jes! Näin vedetään, tää on rockia, näin me rokataan. Kaasu pois, yes. Niin mä kysyn, kuka tuli toiseksi. Sä et usko, kun mä nautin. Kyllä tuli oikeasti hyvin. Vittu, kun on unessa. On joo, kyllä mä huomasin. Ei mitään, mennään vaan. Mä toppaan tää. Noin.